Perttu Hyvärinen, nyt on 15 kilsaa hiihdetty Lahdessa. Minkälainen fiilis hiidon jälkeen? Rukalla. Hyvä fiilis. Kolme kierrosta on hyvin vahvaa hiihtoa ja sai hyvää peisiäkin siinä ja muuta, mutta viimeiselle kierrokselle tosi raju sippaaminen, että esti semmoisen niin kuin oikeasti hyvän tuloksen tulemisen, mutta lähellä hyvää, mutta ei aivan. Millaista se on hiihtää kotiyleisö eessä? Saako tästä paljon lisää virtaa? Aivan kauhean jännitys oli tänne kyllä kilpailu ja kova latinki. Ja onhan täällä suomalaisia nyt tosi hienosti ja aivan mahtavat. Kisathan nämä niin kuin maailmankapin mittakaavassa niin yhdet parhaista kisoista ja niin kuin paikkana niin hyvän näköistä ja kaikkea. Tämä on mahtavaa olla täällä. Kiitos Perttu. Kiitos.